us how we end up. Shades of blue and gray. I feel just like an empty bottle. My dreams are on delay. I just wanna climb on top of a hill and throw it all away, away. Far away before my mind spins off and I am all derailed, derailed. Just die. Koulussa sanoo opettaja vainaa nykyinen. Aina sanoo aamu, se ei sanoo koskaan huomenta, se sanoo aina hyvää aamua. Nythän tuo näyttää vähän poutasemmalta tämä keli. No tuolla vielä on, mutta tuonne päin ne painuu pilvistä. Tulee vähän enemmän niin poutaista. Pekka poutaista. Taas on lämmin aamu. Onneksi. Onneksi on joo. Täällä tuli vissi 12-13 astetta, mitä sitä oli. Tää odottaa melkein nyt kalibroitua vaaka, kun minä sen muistan, että mitä se paineli viimeksi. Asetus, säätöohjelma, kokonaispaino, sehän oli. Ne 5,3 ja 700 laitan vaakalla, niin sehän oli 5,4 ja 600 kiloa heitti. On valtavia lehtiä, mistä niitä tulee? Pannaan vähän lähemmäs tuohon. 54 000, 27 kiloa, eikä se olisi aika lailla
Se on aika mahtava. Minusta tuntuu aika mahtava. Nuija. Miten täällä mulla on puuta ja varaa? Oi! Joo, no niin kuin näkyisi siinä jo videolla, niin mullahan tosiaan oli. Tuotta puhelinnäköiselle näkki, että mitä täällä tapahtuu, kun se hiippailee tuon puhelin koko ajan. Niin, kuten kahdestakin videosta nyt näkki, että se mulla oli mehtätila, jossa oli nosturi. Niin ei tarvitse tuonne julkisille paikalle mennä kauhealla mätingillä. Tämä saattaa olla ihan semmoista OK-painosta materiaalia, on niin pirun pitkää. Oho. Tänne vaan muistan jättää tukkimittauspuina sitten tuon sahalle. Koska tuonne tuota. Kun ne kasvatti sitä latvaläpimittaa tuolle pikkutukille, niin. Siitä menee maanomistajalle sitten niin ison tukihinta niistä järreimmistä pikkutukkeista. Se suurin luokka minun käsityksen mukaan niin on sama kuin pienin tuossa isossa tukissa. Niin se pitää ajaa tuon kameramitan läpi sen takia. Eikö tuon tukkimittauksen läpi ajattaa ne puut, että se tulee se määrä selville, että paljonko niitä on. Joo. Ja se menee sillä lailla niin oikein sitten. Kamera mitalla, jos se mitataan, niin nehän mittaa vain. No kahtoahan ne tietenkin siellä sen vahvuus, että mikä se on niin se keskivahvuuspullo, mutta eihän se niinku kerro koko totuutta, ja siinä kun ei pysty erottelemaan sitten sitä pikkutukkia ja isoa tukkia, niin tällä ihan perinteisellä tukkimittarilla niin mitata. Isoa tukkia ei saa nyt ajaa ollenkaan, se on se iso tukki saha. Aivan tää. No mä tuon kärryyn välillä. Tietää miten näitä riittää näitä puita, niin ei tuohon tyhjää kollaakaan. Nyttenkö mitä siinä on? Ei oo puolessa tolopassa, niin 10 000 on jopa enää tossa autossa. No. Oho. Siellä oli yksi puu oli vähän pitkällä, kun pelkä perääntynyt. No. Panna vaan aivan tuohon kakkospangon tassaan tuon nipun pää, kun ne on niin pirun pitki, että ne ei purkuvaiheessa keikkaa sitten. Käykääpä kahtomassa muuten siihen
elo-apina sotkuhomma, niin YouTubesta Iivan Puopolon video. Siellä haastattelee Iivan niistä sitä eloapinnoitten mikähän viestintäpäällikkö se, mikä Valpuri se olikaan, niin voi älytä, että kuin voi ihminen olla sekaasi. Puopolo se osaa lyödä luun kurkkuun kyllä aina, niin jos toinen alkaa omaa agendaansa tuomaan liikaa esille, niin se kyllä pani stoppia aina niille. Niin ei kun se eloapina vain, niin Puopolo se kertoi omia faktoja, mistä se oli kuullut, niin ei kun eloapina vain sanoo, että sinähän voit tolleen niin itsellesi uskotella, että kaikki on hyvin. Se yritti niin laittaa sanoja suuhun. Sanoja yritti laittaa suuhun sille Puopololle, vaan se kyllä osaa pelihenge Iivani. Sillä on hyviä videoita Iivanilla, justiinsa ajankohtaisia. Se tekee aina samalle päivälle yleensä tulee kyllä, jos on joku tämmönen ajankohtainen asia, niin asia mikä nostaa varmaan paskamyrskyä mediassa, niin se Iivanilta tulee kyllä hyviä videoita niihin aina. Iivani on se, joka on tuossa Huomenta Suomessa on maikkarilla, niin studiojuontajana siinä. Kannattaa ottaa sekin kanava haluttuun, siellä on hyvää kontenttia aina välillä. Minä voin linkittää sen tuohon. Sen video ja sitten sen kanava on sairasti. Aivan täyttä paskaahan ne niin puhuu nuo eloapiin. Minä kävin ahtomassa siellä, mikä se oli se ruotsalainen se sivu, se ryhmä, mikä oli se iskun takana. Minäpä katsoin Facebookista. Otteris täällä on Votmarker, eli tuon näköinen sivu. Ja sinne oli joku suomalainen käynyt kommentoimassa se, tai laittamassa linkin, että se on ihan paskapuhe, että mitä ne puhuu siinä, että eihän Suomia ei ole niinku siirtänyt turpeennostotuotantoa niinku Ruotsiin. Ja nehän väittää, että EU-rahoilla tukia sillä nostetaan turvetta, eli aiheutetaan ilmaston lämpenemistä tukirahoilla. Mutta sehän on se tukirahahomma, niin tukirahahommahan on käytetty nimenomaan turveteollisuuden alasajoon. Eli just siihen väärään toimintaan annetaan se rahaa. Se antaa sen tukea ennemminkin sitä. Siinä se videolla höpöttikin se ituhippi, että että valtion tukilla niin isot yhtiöt niin aiheuttaa ilmastokriisiä ja sanoo, että he ei ole niin yksityisten henkilöiden niin kulutuskäyttäytymistä ja tämmöistä niin eivät rajoita mukaan nämä ituhipit, mutta on ne isojen korporaatioiden perässä, jotka tukirahoilla ja valtion yritysavustuksilla, mitä ne on nimeltään ne, mitä ne jakkaa noille yrityksille, niin että ne edes auttaa tätä ilmaston lämpenemistä. Käykää kahtomassa tosiaan Puopolon video, niin siinä niin Puopolo kyllä tuota
puhuu kansankielellä, että miten niinkö valtaosa ihmisistä varmaan ajattelee, että eihän tämä maailmahan ei tule, sehän ei tule tämän takia loppumaan, koska kun niitä tulee niitä kylmiäkin kausia sitten tietenkin eessäpäin tulevaisuudessa. Eihän tämä on vain väliaikaista, kaikki on vain niin kuin sanottiin jo laulussa. Niin siihen joukotan, siihen syytöksiin, että kun Suomen valtio nostaa Ruotsissa turvetta ja päästöjä tosiaan, niin kuin sanoin niin siinä videolla, että edellisellä videolla, että Ruotsin sisämaan lentojen verran aiheuttaa päästöjä Suomen valtion turpeen nosto Ruotsissa. Niin, siinähän on Neova jotta, mikä oli se haastateltu siihen yhteen lehtiartikkeliin, mitä lukkien elettä, niin sanotaan, että väite ei pidä paikkaa. Sitten molemmissa maissa ollaan ajettu turvetuotantoa alas yhtä paljon kuin mitä nämä väittää heidän nostaneen turvetuotantoa. Minä en tiedä, onko tällä pohjoisessa. Tuolla etelässä minä kyllä näkin, kun aion niin turvesaatteen vierestä, niin siellä jonkun verran on turvetuotantoa, mutta ei ole kyllä mitään älyttömiä sekä minun käsityksen mukaan. Ja tuolla oli ihan etelässä, oli kans tuolla. Mitähän se joutuu, se olikaan, missä minä näkin niitä turvevehkeitä. Mikähän oli se paikkakunnan nimi, niin siinä oli aika yksi iso turvealue, mutta en minä sen yhden nähnyt. Sehän se hullua, että kun ne itkee että kun on pilattu suo turpeen nosto, niin tiedättekö te kuinka paljon niin kuin, tai mikä on suhde turpeen tuotannossa olevalla niin kuin pinta-alalla versus se, että paljonko on maailmassa suoalueet. Kaikki maailman suoalueet, niin se on EU-alueen koko. Ja kaikki turvesoiden pinta-alat yhteensä on 3,5 miljoonaa 4 kilometriä, kun se on, niin se on. Ja turvetuotannossa on 2,5 neliökilometriä. Niin tämmöisiä siis ihan marginaalisten asioiden takia niin tuolla riehuvat ja sotkevat paikkoja. On nyt aivan naaretta. Eikä ne minun käsityksen mukaan, eikä ne oo suoalueet, vaikka ne on niin kuin luonnontilassa, niin eikä ne mittaa hiilinieluja, eikä ne enemmän päästäkin. Luontoa, eikö se tuota 96% niin hiili tuosta hiilidioksidipäästöstä. Ihmisen osuushan valtava 0,4 vaan 6%, miten se on. No se on kun mielenterveysongelmat, kun on tämmösiä, ja sitten kun eivät oikeita töitä tee, niin ihmiset niin ne vaan niinkö erkaantuu tästä. Oho. Normi elämästä. Aikaa kotona miettiä kaiken maailman asioita. Aivan tyhjää vouhkaamista. Minä ainakin
Minä ainakin kirjoitan kansalaisaloitteen. Pölökkökirjaa, millä kirjoitan oman nimeni kansalaisaloitteeseen. Jos en ole kyllä kahtanut, onko tullut vielä, että no pitäisi kieltää nämä eloopin, että nämä niin olemassaolo. Ylen lemmikit niin lopetta. Sehän oli tämä iskuhan, sehän oli sen ruotsalaisen järjestämä ja eloapinata, ne olivat tukemassa sitten sitä. Ja nyt katsilla, no tämä varmaan tämä video vasta tulee myöhemmin, mutta ne silloin saa tiistaina, kun keskiviikkona oli se Puopolon haastattelu, niin no, siinä sanoi, että perjantaina on, kun se sanoi, että yli huomenna heillä on taas joku iso aktio, niin sanoo se, eli tämmöinen mielenosoitus, niin en tiedä mikä se on, en ole kahtanut. Tai minä en pääse kahtamaan. Siinä se pikkusen näytti Elokapinan Instagram-profiilia siinä videolla tuo Puopolo, mutta en hoksinut kahta, että mikä mielenilmaa se oli niillä tulossa, kun minä itse en pääse Elokapinan sivuille, ne on estänyt minun. En pääse kahtumaan. En pääse kahtomaan, en Facebookissa pääse kahtomaan. Sen verran on niihin yhteyttä pitänyt, että ne on estänyt minun. Kaiken maailman ideoitahan niitä on eloapinoita kohtaan, vaikka niitä julkisesti viitti alkaa tuota. Viitti alkaa sanomaan, että ei tuu mitään. Saa taasko se tuli tuo ampiainen tänne? Se on äskettäin tuossa, kun nosturia laitan perään, niin lippallakin, tuossa lipaa alla jo pörräsi. Minä, että nyt jos perkele silimää isket, niin tuota. Joo, no vissiin niin horkassa, niin ne on aivan sekaan. Viime viikolla ei missä minä tappelin sinne ampiaisen kanssa, niin lippalakki lenti pihalle nosturista, kun minä huitasin, niin se tuho ovenpielle kopsahti. Ja sen verran oli lipasta reunalta kiinni, niin se karkasi mulle sormista se lakki, niin sehän lensi kentälle. Niin on silloin aikana niillä ensimmäisellä videolla puhuinkin, että on ottanut niin paljon yhteen näin minä Elokapinan kanssa että silloin ollut, mutta tämä mikä se luontoliitto, kun se on Greenpeace, niin vaanko se sama on, no kuitenkin niin kanssa, että oltiin aika voimakkaasti napit vastakkain tuolla Kaalismaan suunnalla siinä 2000-luvun alussa, kun talon puita ajamassa. Niin ei heru sympatiota eikä ymmärrystä heille. Vielä vähän. On perun raskaita nämä. Ihan järkien 1100 kiloa ja 1200 kiloa nämä kooralliset.
miten se tuo on jäänyt ilmaan, mikä siellä ahistaa. Niin se on torstaakin päivä, mutta kyllä perjantaina tehdään maanantaina aamuksi kuorma, kun se on mulla päivävuoro viikko ensi viikolla. Pitääkö tuo päällikkö laittaa huoltohommiin, se seitsemäksi varannut huoltoajan luulee on niin levitys, tähän pitää lähteä jo. Kolmelta, kun se joutui jo lähtemään liikenteestä, kerkeä käy purkamassa ja... Tai että niin purkamassa ja mennä sinne huoltoon. Vissiin unohtanut se minun kukkasi. Minä saatana, että aamuaikoja et ota huoltoon. Minä en ainakaan lähde perkele keskellä yötä niiden takia ja... Mikä ei ärsytä, kun maanantaina aamuna lähtee kahden aikaa aamuyönä herätä. Muina aamuna se niinkin menee, mutta ei maanantaina aamuna. Eikä kyllä ole tosi puheessa oikeastaan muina aamuna, mutta se ei, muina aamuna se ei ole niin pahaa. Sen tietää, että kun sitä sunnuntaina tulee aina töllöä katsottua sitten, niin minä olen semmoinen iltakukkuja, että minä en osaa mennä nukkumaan, että se on sinne 10-11, niin ostin 10 vuotta mennä makkaamaan sänkyyn, vaan kylläpä se ennen 11, niin se on tyhjä yrittää lyödä luukkuja umpeet. Eteenpäin, niin ei jää tuon pudotusuhan alle. Tuo on väärinpäin. No niin, ja sitten kokeilemaan uudestaan. En anna periksi. Kun minä kerran alan tätä laittamaan, niin minä sen laitan. Nyt se menee. Joo, hyi. Merkka kuulosti, että meillä ensi kuussa lokakuun puolella alkaa Kemiin ajo taas. Hyi yökkä. Taas sillä robotilla purkamista, jatkavat sillä purkamista. Eikö ne ole oppinut virheistä, että sillä ei tule mitään. Siitä ei tule mitään. No, pysyy vähän uusissa lokasuojissa ja apupankoissa ja apurungoissa, kun vähän niitäkin on särkevät, niin tämä pysyy vehkeet uutena, uuden näköisenä. No.
pyörippä. Mä katson, mä otan koivuja tuosta vien tuonne lämpövoimalalle vaan. Eipä se onnistu. Tätä onnistu, mutta ei siinä ole mitään järkeä, kun minä olen tänne ajanut kuitenkin, minä olen 91 kilometriä, kun se tuli tyhjänä ajomatka tänne lanssiin. Ja sitten niillä koivulla ei niin koivulla ole kuin mitään siitä tulee tuosta matkaa sinne. Tämä huomalla 60 mitä sitä tulee. Se ei mene oikein. Mene oikein, että tyhjänä on enempi ajettu kuorman kanssa. Mennäänpä siihen, mistä täältä löytyy semmoisia hoikkia. Niin minä pikkutukkia otan, niin minä saan näitä pikkutukkia viiä kuitenkin. Kyllä se tulee enempi kuin 90 kiloa, taitaa olla. Mahtaa loppu 100 kilometriäköhän se on. Ajomatka, niin sillä aina pitää niin oikeassa, että se on. Kuorma päällä on enempi ajia kuin tyhjänä ajia. Sitä ei vaan kaikki laske sitä, että sitä on vaan ajettu. Sittenhän se ei ole oikein, jos se alle puolet on kuorman päällä ajia. Tää ei mene oikein. Ui saatana. Ei mene oikein. No, perkele, kun on yleetin kulukana. Katsotaan, lähteekö irti. Onko ne molempien leukojen läpi? Ei. No. Nyt se vissiin tipahti. Niin pitää myöskin semmoiset asiat ajaa. En tiedä, onko tullut koskaan edes puheeksi näillä videolla siinä. Kiinni. Mä niin pirun pitkin. Näkyykö tätä mitään läpi koko? No. Eikö se mennytkään lukko? Oh, hyvän mittaista pikkusukkia. Herranen aika. Oi. Niin se ei enempää se puraa tuota pinaun nokkaa tuosta. Oi, kun on tipalla tuo yksi puu tuossa, miten se noi. Muistan vielä laittaa tuota, missä minä tilasin tuon tietokoneen. Tietokoneen tilasin, niin se ei aina aktivoida Windowsia käyttöön. Mä en tiedä, mikä vittu siinä on. Se
tuli se aktivointikoodi mulle sähköpostiin, mutta no ne tuoteavaimet, ne on jo laitettu sinne, kun menin järjestelmään ja kahtoo sieltä se aktivointivalikosta ne aktivoinnit, niin tuoteavain ja se aktivointikoodi on jo laitettu sinne. Ja sitten kun yrittää sillä, minkä ne laittaa sähköpostin, niin sanotaan, että mene sinne sinun omalle sivulle, mikä on sillä heijamia, mikä on sille ProShopissa tilasi sen, niin meni sinne sivulle, kun sanotaan, että me laittavat maailit, mene siltä sivulta, että siellä on nappi, mistä aktivoijaa se. Näin, että kun napista painat, niin se antaa vain ne samat ohjit, että mene siltä Windows-valikon kautta sinne aktivointivälilehteen ja sitten siellä on nappi, mistä painetaan, niin se aktivoi sen, mutta se antaa sitten, kun sitä painat, niin se antaa just se ohje, että mene sinne Windowsin napin kautta sinne aktivointiin, minkä mä sen hyvää, kun se on sitä samaa koko ajan. On siinä nyt. Räpsätelemä vähän hiekkoja pois. Kummian kettiin se tämä on taaempi ketti. Missä se toinen ketinkin? Ei näin. Onko se tuo? Oho. Menikö? Mulla oli nämä soraat pois leukojen nokista, niin ei tuossa. Siihen jää melkein kuorma vielä. Oliko sitä tuolla eessäpäin vielä? Ei taida mennä särmi ja nipun välinen, mutta kaihetaan tuohon päälle. Jäälle suosio. Ei mene nokkaletkusta nippoja poikki. Mikä tunarilla kävi viimeksi. Tai se itse asiassa se oli, tai minun vikaahan se oli, mutta kun se tuli nappulaan virhe, niin vei vahingossa sisäänpäin yletintä sen verran, niin se otti semmonen oikein terävänokkainen latva oli Niin eiköhän siihen kämmikoura niin huominpäin vetää, niin loppu onkin jo historia. Loppu onkin historiaa sitten, joo. Onko täällä niinku all sprite kettingit? Oho, siinä komiasti hikkuu. Niin, sehän mulle jää sanomatta tuosta apsijohtohommasta, niin. Että kokeilkaa, jos menee johtopoikki, niin kokeilkaa itse tehdä niitä tuommoisia hommia, että nehän ei oo niihin ei kuole, jos ne menee väärin. Sulaketta saattaa polttaa. Se muistaakseni pystyy sen väärin kytkemään, mutta sä ei tee muuta kuin se sulaketta polttaa sitten, apsin sulaketta. Miten tämä perä on näin korkealla? Vai onko se nyt, kun se on? Mitä ihmettä, enkö minä ole kiristäjiä löysä? No minäpä käyn käsijarrun löysäämästä, onko se sen takia?
korkealle tönöttää tämä. Missä se oli valosetöventti? Pidun lakkikraan. Näkyykö se tuolta seuraavasta välistä? On tuolla toisella puolella. Eikö minä tehdä tätä tanko-omman? Missä se on? No! Tuus. Ei, kyllä se on tanko. Eikö se varmaan on vaan jarrut on päällä ollut. Ei se ihan heti laske tietenkin tuota. Pisti vaan siliin. Oli niin, vaan tämä on kyllä vähän tälleen, on no, kärrynkään lonnittu sen vähän alempana. Huottavi johtu siitäkin. Sitä on pitkästi, on kai se kun puoli metriä on vajana talovatkin. Puoli metriä on talovat vajana, joo. Kokee randeliini päälle siitä. Mä luulin, että tuo kaakosäätimessä tosiaan, niin siinä mahtaa patterit olla vähän siinä huonot. Ja se on kun se täydellä akulla pelaa ihan kuin unelma. Ja sitten pari päivää, kun se on käyttänyt, että sitä on virta vähän kulunut. Niin. Se alkaa pätkimään sitä virttä. Ja kun se ei sammu ihan sillä lailla niin sormia napsattamalla, kun se sillä himmenemällä sammuu. Se tekstit sit. Olkaa ohjata tänään. Kemiläiset joikka. Ei kat siinä, minä alan tuota naputtelemaan tuon kuorman. Kassumme.